en sitten kerennyt siihen. En tiedä yhtään, että miten tää 2.7 puokki mahtuu tänne. Kokeilin joskus jollain 2.9:llä ja se oli ihan ok. Ei muuta kuin tota koeveto. Viranomaiset ei voi Suomessa luottaa, viranoma ei mitään. Viranomaiset ei voi Suomessa luottaa, jos toppasiin. Yhtä responsiivinen ei ole toi, koska joustohaarukka ja iso ilmatila, niin ei pyörä ole, mutta kyllä se tonne mahtuu. Muistakaa sitten, kun olette asentaneet uudet lukkotupit ennen ajoon lähtöä, niin vielä kerran tarkistakaa, että onko lukkotupin ruuvit kunnolla kiinni. Hyppääminen mua kiinnostaa tossa. Toi viimeinen boksi. Tuossa. Niin periaatteessa tuolta kaaresta, kun kunnolla ottaa vauhtia, niin Pauluskin pystyi sen tekemään. Viranomaiseen voi Suomessa luottaa. Jos toppasiin, tötterää, saattaa päähän tärähtää. Muuten hyvä, mutta voisi imastaa tuon takarenkaan paremmin. Pikkasen etupainoinen oli nyt, mutta parempi. Pitääköhän mun pumpata siihen vähän vauhtiin. Totta kai kun päättää ottaa kameran pois päältä ja siirtää toisen levolle, niin sit löytyy aika hyvä flow. Katsotaan saisko, ei se varmaan GoProsta näytä miltään, mutta katsotaan saisko sen. Rupee löytyy. Kyllä. Tähän on hyvä läppää. Siis päättää. Ja kyllä tää tästä. Tuolla on tommosia pilviä, jotka ei näytä kauhean lupaavilta.
tai siis lupaahan ne, mutta sadetta. Oli erittäin hyvä aika näin mä lopettaa. Just kun oli heittämäs reppua tonne selkään, niin alkoi tota vettä tihuttaa. Tää kamera ottaa kyllä tosi paljon pommia mun käsissä.